Siellä ei ole kaikki puut uudessa, että ei jos se sitten siellä syvällä niin kuka ei kuulu mitään, vai kuinka päästään oli tää homma? Joo, se on tänään jaksanut silmäpäin asti tulla, ja kyllä se mullekin tulee välillä lujempaa, mutta tänään tuli niin kuin nippanappa ihan siinä rajoilla, että mitä pelkkuu saa. Täällä on Vanha-Arvi kuittaa Salmella, mutta se on tullut Helsingin päädyt tuossa ääneksi koko ajan, että menee vähän sekaisin. Joo, moro vaan Vanhalle Arville, juu. Joo, se varmaan vähän menee, siellä on osa porukkaa pimennossa. Täältä kuunnellen, niin ei mitään. Jatkellaan Arvi ihmettelyä. Joo, se on Kondor ilmoittautuu tässä Ilves-Vuori. Joo, siinä vetää joku pitkää kaneettia, niin se on aina vähän hankalaa. Ei miekä tässä kuulu kuin pari asemaa kunnolta. Joo, se on työmaa ihan ok, ei siinä mitään kiitoksia sulle, mutta Vanha-Arvia tuossa kysellä perään vielä, jos olet kyllä. Kysytään tohon väliin, että Vanha-Arvi kysyy, että kuuleeko se Big Dog-asema siellä eteläpäässä. Kuuletko se Big Dog, kun Saarella huutaa sulle kurkku suorana? Valitan, ei tuu yhtään mitään edes kähinää. Ei se kuule tuo se Big Dog siellä. Joo, ei kuule, ei saa mitään tietoa. Joo, Vanha-Arvi tässä kyseli Big Dogia, mutta ei ilmeisesti mennyt, mutta jäädään tuohon kattelemaan, jos keli vähän paranee. Vanha-Arvi se oli, joka kyselee niin Big Dogia vielä. Breikkiä. Vanha-Arvi kuulee varmaan minua, mutta mä en kuule häntä. Kuka on se Heikki? No niin, Koma ja Renko tässä kyselee, että kuuleeko se Big Dog Koma-asemaa. Kuuletko Big Dogi Koma-asemaa Rengosta? Antti Renko tulla lisää kuulolla. No niin, täältähän tätä tulee, että Koma ja Renko kyselee, että kuuleeko Big Dog. Etkö kuule Big Dogi mitään? Ei mitään lukua. Sitä ne isot linukat teettää. Mittareita siellä piuheen välissä. Ei tässä ole kai tehomittari. Kyllä Dokki tulee Lahteenkin kovaa. Niin se meni Lahteenkin, kun teki suunnilleen. Juu, ja Big Dog kuuluu vielä kuumoisiinkin kyllä hyvästi. Ajatukset loppuu tai konstit loppuu. Joo, annetaan nyt sen Big Dogin oikeastaan sieltä puhua, niin kuuleeko Big Dogi Vanha-Arvi? Vanha-Arvi siellä taas kysyy sua, Big Dogi. Vaiko vaan ei mitään lukua. Eikö Big Dog kuule Vanhan-Arvin asemaa Lahdesta? Ei se kuule, kun se ei vastaa. Se kuulee hyviä täällä muut Helsingissä, mutta silloin Etelä-Suomen korkein taloja siellä anteeni, mutta silloin kuulo niin huono. Big Dog. Ei mitään, kuitetaan tuo, mutta ilmeisesti mä kuitenkin sitä tossa kuulin aika ajoin. Toi tulee sitten, Titolle tulee Helsinkiin hyvin. Kuuluuko sitä ässä sinne päin? Äsken tulee Titolle ja hienosti. Hyvä juttu. Kondor kuittaa mobiilista ässän tänne Nurmijärvelle. No kiva juttu, kuuluu sinne tätä. Silmä kuittaa Hyvinkäältä, hyvin tulee. Kiitos. Ja Volmari kuittaa ässän Helsingistä. Kiitoksia. Ja Kondori kuitattu Lahteen. Uutena mukaan rinkiin Lappaan päästä logikirjaan tässä. Olen menossa Karvanaaman kanssa kävelylle. Tässä ei ole aikaa olla juurikaan juttusilla, mutta jos joku kuittaa, niin ylitetään täällä ja kiitos ja over and out. Kyllisetä kuitataan Renkoon. Joo, Kyllisestä kuuluu tänne. Mikä sun sijainti oli? Nurmijärven kirkonkylä Laidun alue. Tää on tämmönen matala alue täältä. Ei ehkä kuulu kovin hyvin, mutta täällä on.
Kuitapa, kyllä kuuluu tosi hyvin. Tämä selvä ja terkut Kondorille tässä mä lähden Karvanaaman kanssa tähän penkille, niin ei muuta kuule. Kuittaa Kondorista. Tuulivuokraalle, Lahti ja Helma ja Suomi. Tässä puistokuusi vastaa Hakkila Kopila. Ja Kuutonen kuitattu huomalla. Ja nyt kiitoksia tuulivuokraalle. Sehän meni siitä ihan jees. Kivasti tulee tänne. Tosi selkeästi tällä kertaa ja jonkunlaisella äänellä. Kiitti. Kuuliko se Speedikontolle Kondoria täältä mobiilista? Tulee kovaa. Tämä Rookeri, kiitoksia. Kondorin 4-tonninen pelaa siellä. Näin se vissiin tekee. Tänne tulee ainakin niin rytinä käy. Joo, siinä on alla ne, mitkä tiedät. Kyllä. Tuleeko se puistokutonen vanha arvio? Joo, vanha arvio. Puistokutonen kuulee. Kyllä, anna kyllä vaan. No, se on siinä nippis-nappis taas meillä, mutta meiltä tossa vielä zoomailee just tuo keli vielä vähän selkeästi. Nyt ollaan selkeästi luottavana hiljaa kylläkin, mutta erittäin hyvällä selkeällä äänellä tulee tänne, että kiitoksia vaan pesättiin parhaalle arviolle. Puistokuusi vastaa Hakkila Kopila. Joo, Kondor kuulee puistokunta. Onko sulla kotona asemaa ollenkaan vai lähdekö aina tällään motiloimaan, kun tulee maanantai? Sekä että, joo, on siinä asema kotonakin tossa, mutta se on mukava aina vähän liikahtaa. Kyllä tänään joo, en mäkin ole tavakseni johtanut tässä, että mä lähden tulemaan maanantaina tähän päälle, tää on kuitenkin. Kotinuukiota 5-6 kilometriä vähän, mutta tänne voimalinja paremmalle puolelle, kun on traktorista samaan, niin voimalinja just tuonne kuitenkin. Toinen on linjalla siinä kohdassa, että mä en pääsin siitä yli, että alustakin, täytyy tulla tänne toiseen päähän tähän vastaan puolelle. Tässä lähdetään Joo, samoin tänne ja toi Pemari on tietysti toinen juttu, mitä tulee vielä tällä sävyä tehtyä, mutta nyt on ollut pari viikkoa hiljasta, mutta ehkä nyt tästä vielä Joo, mutta jos Pemari on tuota nimetään vähän väliin, kun tuli tuota työkorvauksia tuolla ja tekosia ja sitten ne välillä isosta patukkiin yrityksessä, kun on ollut ihan yhdessä välillä tästä eikä sitä paraturista, mutta täytyy rämäytetä Pemarillakin tästä, että mä tiedän kyllä, että aika paljon pikkuja, joka tästä kuuluu hyvin. Se on Purvoja ja Saari ja Mikkalakin. Ja aika saada muokkavaa, mutta kyllä se sinne Vilvuorten siirtää ainakin kyllä jonkinkaan jollain tapaa. Sitä on hakeaa, kyllä löytyy. Kyllä. Ei muuta kuin kaikki kynnelle kykenevät mukavaa. Kuuleeko puistokutonen näistä? Joo, ässä. Kyllä puistokutonen kuulee. No niin tulee tännekin hyvin, että ei mitään.
Iltoja vaan sinne. Kiitoksia Assan Viljasta. Kiitoksia tehtiin myöskin sinne ihan samalla lailla, että siinä pitää 7-3 ja kiitoksia tulosta. Iltoja poistako tonne Nässä ja koko Ringula? Tervetuloa Korrelle. Iltaa. Iltaa todella vaan ja Ässälle. Joo, iltaa vaan. Ja Karolle ja Tidolta. Iltoja. Ja Volmarilta. Tänään alkaa hyvä ollaan samaa mieltä. Joo. Se Hiljanen ykkösen kakkosen kolmosen liikkuu taas, kun aina lentokoneet menee, niin vähän vaaputtelee. Hyvin peistä. Joo, sitten kato jotain suunnilla peilata lentokoneita, jos se menee tarpeeksi hiljaa ja matalalla sieltä aikaa. Näinpä tämä. Iltaa vaan Rimpulalle. Iltoja iltoja. Ne vintuvat. Joo, Iltoja Rimpula kontat. Joo, suurin piirtein kaikki kuuluu, mitä siellä on ollut. Kai Iltaa Rimpula Volmari. Iltaa Rimpola Big Dog. Ilta ilta. Taitaa olla hyvä keli. Joo, kyllä tämä kello se on kohtuullisen siisti, oikein hyvä. Tää on ihan puhastaa bandi nyt näyttäis tällä kertaa. Jep. Täällä ei ole vissiin ikinä siisti, kun et tuet vaan. Miten sulla on TikTokki tehty ne antennin jatkojohdot ja jatkot antennin johtoon? Ne on ihan vihollisilla liittymillä tehty tunteella ja on vulkanoidut päällä ja normaaliteepit päällä ja pitäis olla ihan hyvä. Selvä. Ei mä ihmettele vaan, että kun kuultaman mukaan sulla on niin korkealla mestalla se, että kyllä nyt sieltä pitäisi kuulua, mutta en osaa sanoa mikä vaivaa. No nyt tarvis vähän ammattiapua, että mitä kannattais miettiä. Se on se kaimas